Moro! Lähdetään taas pariksi päiväksi ulos luontoon viettämään aikaa. Mennään tutkimaan semmosia vähän vähemmän kuljettuja retkeilymaastoja täällä pohjoisella Pirkanmaalla. Tämä paikka on Siikanevan soidensuojelualue, mutta me ei nyt jäädä tähän pitkäksi aikaa, vaan lähdetään tästä sitten metsän läpi kohti Siikajärveä. Sen Siikajärven pitäisi olla hieno erämainen paikka, ainakin nyt sikäli kuin mitä Etelä-Suomessa voi erämaista tunnelmaa olla. Sieltä jatketaan sitten isolle Vuorijärvelle, siellä on semmoinen lippaluola ja siellä mä oonkin kertaalleen aikaisemmin käynyt. Sieltä palaillaan sitten vähän eri reittiä takas ja tosiaan yhden yön yli viivytään. Tervetuloa mukaan reissuun! Tämä Siikanevakin on hieno paikka, mutta tää on tämmönen aika suosittu päiväretkikohde. Et ei tää ole mikään niinku eräjormailupaikka kyllä sillä lailla. Me käytiin itse asiassa just muutama päivä sitten naisen kanssa kävelemässä toi pidempi ympyräreitti tuolla suolla, onko se 10 kilsaa. Tuonne reitti tuolla suolla ja noissa metsäsaarekkeissa tuolla ja tosi hienoa maisemaa kyllä. Mä menen nyt tämmöstä parin kilsan pitkosreittiä tässä. Ajattelin vähän katsella näitä suomaisemia ennen kuin sitten käännytään sinne mettään. Täällä eteläisemmässä Suomessahan nämä avosuot on tyypillisesti keidassoita, eli se tahtoo sanoa, että se suon keskikohta on korkeampi ja kuivempi kuin mitä ne reunat ja se vesi niin kuin kerääntyy sinne reunoille sitten. Ja vastaavasti pohjoisemmassa Suomessa ne on aapasoita, eli se vesi on kerääntynyt sinne keskelle ja se on niin kuin matalammalla ja sitten reunat on korkeammat ja kuivemmat. Mun mielestä on aika mielenkiintoisia juttuja ja nämä suotkin on tosi tämmöisiä niin kuin monimutkaisia ekosysteemejä, vaikka äkkiseltään voisi ajatella, että nämä on ihan samanlaisia kaikki. Tämä on harmaa röyhelö. Se on tämmöinen lehtimäinen jäkälä, mikä kasvaa puiden oksilla. Jahas, sitten alettaisiin olla niillä vain, että käännytään tuonne metsän puolelle. Tosta mennään lyhyt matka metsän läpi aika lailla suoraan etelään. Nyt ei tarvitse onneksi mitään tarkkuussuunnistusta tässä. Mennään vaan lyhyt matka ja siellä tulee semmonen vanha metsäauton tien pää sitten vastaan ja sitä pitkin jatketaan sitten matkaa. Nehän voi olla tosi umpeen kasvaneita niin kuin suojelualueilla noi vanhat metsäautotiet, mutta katsotaan sitten. Täällä on tietenkin toi pesintärauha menossa ja suolla ei saa kulkea omia polkujaan ja näin ja mekin mennään vaan tommonen tosi lyhyt matka tämmöistä metsäsaareketta pitkin ja sitten tielle, niin siitä ei kyllä aiheudu mitään häiriötä linnuille. Sinne vaan sitten. Tässä menee tämmönen pitkulainen mäki maamerkkinä ja se johdattaa mut oikeaan paikkaan. Se on mun mielestä kaikkein palkitsevinta suunnistamista, kun suunnistaa kartan ja maamerkkien avulla. Siinä oppii niin kuin aidosti ymmärtämään sitä maastoa ja paremmin lukemaan karttaa ja näin. Menee helposti vaan sellaiseksi tuijottamiseksi sitten, jos sulla on kompassi tai kepsi kädessä, niin sä vaan niinku tuijotat sitä laitetta, etkä samalla tavalla niinku kiinnitä huomiota siihen ympäristöön. Joita oli tosi helppo ja metsäautotie löytyi. Mä en siis mitenkään dissaa sitä, miten itse kukin niinku suunnistaa. Mulle on ihan se ja sama, eikä se kuulu mulle, mutta mä oon itselleni asettanut tiettyjä tavoitteita, niinku vaikka kartan lukutaidon suhteen, ja siitä mä niinku puhun, kun mä mainitsen näistä asioista tässä, että mä en niin kuin arvioi sitä, että miten joku toinen tekee.
Joo, oikein hyvä kulkuväylähän tämä. Lumetkin loppuu aika nopeasti ja se ryteikkö, mikä oli siellä alussa, niin se oli vain sitä päätyä siellä, että tämä aika nopeasti sitten selkeni tämmöiseksi avonaisiksi tämä tie. Sieltä tultiin vähän isommalle hiekkatielle, sitten vähän matkaa tätä käännös ja sitten pääsee sinne Siikajärven rannalle. Siikajärvi. Tosi hienolta kyllä vaikuttaa. Ei ole mitään puhkitallattuja rantoja, vaan tämmöiset siistit pienet polut. Tää on tosi semmoinen sokkeloinen järvi. On jos jonkunlaista niemennokkaa ja lahden pohjukkaa. Tuuli meinaa viedä mennessään, saakeli. Pitäis keittää kahvia, mutta tää tuuli on niin järkyttävä tässä, ettei oo mitään rajaa kyllä. En mä tässä rupee mitään puuhastelemaan. Mä jatkan rantaa eteenpäin ja toivottavasti löytyy joku suojaisa hyvä paikka. Mä katsoin vähän kauempaa tuolta, että onko tosiaan kaivo niin kuin mettässä tällainen, mutta kyllä kai tää on niin kuin lähde. Tai siis on tää lähde. Mä vaan ihmettelin, että miksi tää on peitetty tällä lailla, että kun ei tässä ole mitään asutusta eikä mitään. Jollain on ollut aikaa puuhastella tällainen. Paljon on roskia kyllä vedessä. Se Siikajärven ranta oli tosi hienoa maisemaa siinä, mutta se tuuli oli aivan mieletön, että ei sinne kyllä voinut jäädä. Mä olisin muuten varmaan leiriytynyt sinne, kun se oli niin mukavan näköistä paikkaa. Hienoja jäkäläkallioita ja muutenkin semmoista tosiaan vähän niin kuin erämaisen tuntusta kyllä. Mä jatkoin sitten eteenpäin kohti isoa Vuorijärveä. Siinä matkalla tullaan parinkin järven rantaa pitkin vähän matkaa. Ja toi lähdepaikka oli siis tommosella Saarijärvellä tossa. Tämä on iso Vuorijärvi. Polkureitti tulee suoraan tämmöisten kallioiden päälle tähän. Noi on semmoiset valtavat kalliojärkäleet tossa, joiden alapuolella on sitten se lippaluola. Ja siellä on itse asiassa nuotiopaikka semmoisen kallion lipan alla. Se on aika jännä. Hienot maisemat on.
On tää ainakin omalaatuinen paikka. En usko, että tää on nuotiopaikkana mikään kovin hyvä kuitenkaan. Savu pyörii varmasti tosi rumasti tässä kallioilipan alla. On aika erikoisen näköiset kalliot kyllä. Niitä sanotaan muistaakseni riippukallioiksi, kun ne tuolla lailla niin kuin roikkuu tavallaan ylhäältä alaspäin ikään kuin. Vähän matkaa tästä Vuorijärveltä eteenpäin tulee semmoiset kirvesjärvet, semmoiset pienemmät järvet. Ja siellä on laavupaikka ja mä ajattelin yöpyä siinä jossain laavun lähistöllä, koska se olisi niin kuin puolivälissä mun suunniteltua reittiä, niin sitten mulle jäisi huomiselle saman verran käveltävää kuin mitä tänäänkin oli. Tuulen mukana tulee ruoan ja savun tuoksua, että en taida välttämättä saada ihan privaattileiripaikkaa tällä kertaa. Ei ainakaan kuulu mitään järjetöntä älämölöä. Jos on joku pussikaljaporukka, niin sitä täytyy keksiä joku muu paikka. Niin kuin pannukahvi. Niin. Joo. Se on ihan yllättävän pätevä. Ai siis noi purut suoraan mukin ja kuumapesu päälle. Esimerkiksi tai toisinpäin. Joo. Joo. Okei. Joo. Niin, miksei. Ei se niin suurta eroa tee mitä luulisi. Mä oon kunnon kahvisieppo kyllä. Mä huomaan eron kyllä. Laiskuutta on keksinyt monenlaisia. Joo, kaikenlaisia kahvia. Kyllä. Huomenta. Kova tuuli vähän valvotti osan aikaa yöstä, mutta kyllä sitä untakin sai ihan hyvin sitten. Aamu näyttää aika hyvältä, aurinko paistaa.
Hannele, toinen näistä telttailijoista, opiskelee taideterapiaa ja tekee tämmöisiä syanotypia töitä omilla luontoretkillään. Ja näihin papereihin on levitetty semmoinen valoon reagoiva aine. Sitten ne paperit tuodaan tänne luontoon ja niiden päälle laitetaan sitten jotakin, mitä muotoja sieltä luonnosta halutaankaan sitten ikuistaa. Ja tässä tapauksessa myös vesi on yhtenä elementtinä tässä, että paperi on osaksi veden alla ja auringon valo sitten piirtää siihen paperiin sen kuvan. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu kyllä ja oli hauska päästä näkemään tämmöisen tekemistä. Hiekkatiellä kuljetaan vaihteeksi. Tässä on ollut näitä osuuksia muutama, että on pitänyt tulla tielle patikoimaan. Ja osa polkureiteistä on ollut semmosia, että ne on kulkenut jossain taimikkoalueella tai hakkuualueella. Että ei varsinaisesti mitään ihanteellisia retkeilymaastoja. Tuosta Kirvesjärviltä lähdettiin. Nyt mennään kohti Siikajärveä. Ja ajatus oli, että kulkisi sitä Siikajärven länsirantaa takaspäin, kun toiseen suuntaan tultiin itärantaa pitkin. Ja siellä on paljon vaan sellaista rämettä. Mä menen nyt siihen järven eteläpuolelle johonkin niemennokkaan katselemaan, että miltä se näyttää, että onko järkeä lähteä sinne rämeille nyt, kun vedet on aika korkealla. Aika märkiä rantoja on kyllä. Se on vähän hankalaa maastoa, kun tuommoista, missä on korkeat suopursut ja sit siihen on tallautunut se joku heikko polkuura ajan kanssa. Ja no nyt siinä on vettä, vesi on aika korkealla. Sitten on tää vuoden aika ja se on osaksi jäässä se vesi siinä. Niin välillä aina pettää jalan alta se jää ja välillä ei. Hirveätä hoippumista ja kahlaamista noilla rannoilla. Tämän paikan nimi on Risti, just katoin kartalta. Tämä on yksi tämmöinen niemennokka tässä eteläisellä Siikajärvellä. Hienon näköisiä kallioisia rantoja on vähän joka puolella tässä maisemassa. Hienon näköistä kyllä. Mä en lähde nyt sitä koko länsirantaa kulkemaan, ne on niin rasittavia ne märät paikat, että tosi hankala kulkuisia. Joskus toistes sitten. Tossa olisi hyvä oikoreitti takaspäin, mutta ei ole pokkaa mennä tuosta jäältä yli, ihan tumman näköistä jäätä jo tuolla vastarannalla. Tämä reissu alkaa olla päätöksessä. Mä syön vaan ruokani ja kävelen sitten viimeiset pari kilsaa pois täältä ja lähden kotia kohti. Tosi mukavaa on taas ollut olla ulkona pari päivää ja patikkaa kertyi semmoinen 20 kilometriä suunnilleen. Se on mulle ihan sopiva. Tuntuu sopivasti jaloissa ja jäsenissä, että on tehnyt jotakin ja on saanut kokea sitä vapautta, minkä tää niinku retkeily ja luonto tuo, sen vapauden tunteen ja mitä mä niinku kaipaan aina uudelleen ja uudelleen. Kaikki kohteet oli hienoja. No Siikanevat tietysti, mistä lähdettiin. Sitten Siikajärvi, Iso Vuorijärvi,
Kirvesjärvet, kaikki ihan hienoja paikkoja, mutta ne siirtymät ei nyt ollut mitään niin kuin legendaarisia, että hiekkateitä ja sitten semmoisia polkuja pitkin, mitkä kulki taimikkoalueilla ja hakkuumailla, että ne nyt ei ollut mitään suuria elämyksiä, mutta kaiken kaikkiaan kuitenkin hyvä reissu ja vähän tämmöinen niin kuin tavallisempi retki, hiukan tavallisemmilla metsämailla, että ei ollut mitään semmoista niin kuin kansallispuistomeininkiä, mutta täällä ei sitten taas vastaavasti ole sillä lailla ihmisiä ja täällä saa kulkea sitten enemmän omassa rauhassa. Mutta minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!